Rensa on velanhoitopalvelu, joka auttaa asiakkaitaan löytämään taloudellisen tasapainon. Inhimillinen ja asiakaslähtöinen palvelumme on suunniteltu auttamaan asiakasta parantamaan taloudellista tilannettaan. Vaikka tulopuoli olisi kunnossa ja laina olisi harkitusti otettu, yllättävä elämäntilanne muutos voi kuitenkin johtaa taloudellisiin vaikeuksiin. Tilanne näyttää ajautuneen umpisolmuun, kun omat konstit on kokeiltu ja voimat alkavat olla vähissä. Rensa on olemassa juuri sitä varten, että ammattitaidolla, järkevällä suunnittelulla ja opastuksella solmut on mahdollista aukaista. Kyse ei ole pelkästään lainojen yhdistämisestä yhdeksi isommaksi lainaksi, vaan velanhoitosuunnitelman ansiosta asiakas pystyy automatisoimaan velkojen pois maksamisen mahdollisimman nopeassa aikataulussa. Tällöin asiakas säästää korkokuluissa, laina-ajassa ja jopa alkuperäistä pienemmällä kuukausierällä, kaikki tämä vain yhdellä kuukausimaksulla. Tämä on se asia, joka meidät erottaa muista, ja tämä on myös se syy, miksi Rensa on olemassa.